Kiitoksia. Tosiaan, mä oon Pansi Jussi ja mä täällä Itä-Suomen yliopistolla Kuopion kampuksella pyöritän omaa tutkimusryhmää. Tehdään biolääketieteellistä tutkimusta. Mulla on bioinformatiikka varsinaisesti oma päätutkimusala ja samalla mä pyöritän täällä tämmöistä bioinformatiikkakeskusta ja oikeastaan sitä kautta me tehdään ja tarjotaan aika paljon palveluja, infrastruktuuria tutkijoille tiedon analyysiin ja hallintaan ja erilaisiin tämmöisiin tutkimuskäytäntöihin. Ja sitä kautta mulla on aika paljon kosketuspintaa tähän niin kuin tutkijan maailmaan ja mitä tuolla niin kuin tavallaan kentällä tapahtuu. Mä mietin, että minkälaisia asioita mä nyt tässä puhuisin ja mä ajattelin, että tässä vaiheessa tätä päivää, niin täällä on varmaan jo suurin piirtein kaikki sanottu, niin sanotusti turha ruveta hirveämmin määrittelemään, että mitä avoin tiede on tai avoin data ja mitkä mahdollisuudet ja heikkoudet on, niin poispäin. Niin mä ajattelin, että mä yritän tähän nyt jotain tämmöistä uutta kulmaa vähän saada ja toivon mukaan herättää keskustelua ja vähän provosoidakin tässä. Mä ajattelin, että semmoinen alkuajatus kuitenkin on hyvä muistaa, että avoimuudessakin on eri tasoja. Ja jos me nyt niin kuin mietitään systeemiä, jossa kaikki on täysin suljettua, joka löytyy tuolta vasemmasta reunasta, eli periaatteessa vaikka joku yritysmaailman tutkimus, tuotekehitys, voi olla semmoista, että sieltä ei niin kuin tule tänne niin kuin julkiseen maailmaan mitään tietoa koskaan, että mitä siellä on tehty, mitä varten ja mitkä on tulokset ollut. Ja sitten toinen ääripää on tämä, että kaikki on täysin avointa ja näkyvillä olevaa. Ja minulla on oikeastaan tämmöinen kysymys, että missä kohtaa tällä asteikolla tämmöinen julkisesti rahoitettu akateeminen tutkimus on? Onko se jollain näkemystä, jonka haluaisi jakaa tai sanoa? Tähän ei ole olemassa oikeaa vastausta. Tämä on aika lailla mielipidekysymys tietyllä tavalla. Onko se teidän mielestä tuolla keskellä vai onko se tuolla lähempänä suljettua tai täysin avointa? Haluaako joku kommentoida? Jos ei, niin päästä. No, kommentoi. Neljä journal-artikkelia, vaikka 10 sivua kappaleelta vuodessa, ja se on se, mikä on, niin tulee lähes avoimena, ja kaikki muu on sitten, mitä tapahtuu, jos miettua, niin mennään tuossa keskellä. Joo, oliko sulla? Kyllä mä tuon lauset reunaista ja vetäisin aika vahvasti itse asiassa just samaa huomioiden, plus se vielä, että ei niistä neljästä artikkelistakaan ole puolet avoimesti saatavilla, ehkä hyvällä sekä. Joo. Nämä on hyviä pointteja. Jossain vaiheessa täällä tulee mun näkemys, ei tule ihan vielä. Sitten mulla on toinen kysymys, tietysti se, että missä niin kuin ollaan ja sitten, että missä pitäisi olla. Tähänkin tulee jossain vaiheessa tietty näkemys, mutta että tämä on hyvä asia ehkä teille laittaa nyt vähän niin kuin sinne takaraivoon, että mietitte sitä, että onko se tavoitetila se, että missä me ollaan myös. Mutta että jos lähdetään purkaa vähän tätä asiaa. Tässä nyt on tämmöinen, mitä mä eilen illalla väkersin vähän tämmöistä kuvaa, tietynlaista tämmöistä niin kuin jossain määrin perinteistä tutkimusprosessia. Näitä nyt voi, näitä eri vaiheita pystyy jaottelemaan monillakin eri tavoilla, ja tämä ei varmastikaan ole edes hirveän hyvä tapa jaotella niitä, mutta yksi tapa kuitenkin. Eli tosiaan meillä niin kuin tutkimus lähtee jonkinnäköisestä tämmöisestä tilanteesta, että me saadaan joku tutkimusidea tai ajatus. Me lähdetään tekemään jotain valmistelua. Se voi olla vähän niin kuin taustaselvitystä, haetaan rahoitusta, yhteistyökumppaneita. Sitten kun ne hommat on kasassa, niin pistetään hommaa, aletaan niin kuin oikeasti tekemään käytännössä. Jossain vaiheessa tyypillisesti kerätään dataa. Ei tietystikään kaikissa tutkimustyypeissä, mutta etenkin tämmöisissä kokeellisissa ja havainnollisissa tutkimuksissa yleensä on jonkinnäköinen tämmöinen datankeruvaihe. Analysoidaan dataa ja sitten niin kuin jaetaan näitä tuloksia. Mä laitoin tähän muutamia tämmöisiä asioita, että mitkä täällä on näitä konkreettisia tavallaan tuotoksia. Täällä alkuvaiheessa voi olla ihan tämmöiset niin kuin ideat ja hypoteesit, konseptit, valmisteluvaiheessa tutkimussuunnitelmat, apurahahakemukset, lista yhteistyökumppaneista. Täällä alkuvaiheessa sit voi olla sit jotain tämmöisiä niin kuin vaikka lähdeluetteloita tai kirjallisuuskatsauksia, mitä tehdään. Datankeräysvaiheessa on tämä itse data tietysti, mikä tuotetaan, mutta sitten paljon tietoa liittyen siihen, että miten sitä dataa kerättiin ja tuotettiin ja mitä siinä tapahtui. Tämmöinen niin kuin
labramaailmassa puhutaan labrapäiväkirjoista, että tavallaan mitkä liittyy hyvin siihen arkiseen työhön. Data-analyysivaiheessa tuotetaan yleensä hirveä kasa tuloslistoja, kaikenlaisia kuvaajia. Siinä monesti tehdään erilaisia analyysipipelineja, voidaan kehittää uusia työkaluja, ohjelmistoja, uusia menetelmiä, ja sielläkin on sitten tämä labrapäiväkirja-ajattelu monesti mukana. Sitten tehdään näitä julkaisuja ja sitten ehkä niin kuin esityksiä. Ja tosiaan, että mitkä näistä nyt tosiaan tyypillisesti on sitten avoimia, niin juuri niin kuin tuossa todettiin, niin osa julkaisuista. Ja siellä julkaisussa saatetaan vähän niin kuin havainnollistaa tätä, että mitkä ne nyt oli ne menetelmät ja osa niistä tuloksista. Mä itse havainnut sen, että tyypillinen tutkimusprojekti on semmoinen, josta ei tule ikinä julkaisu. Eli me aletaan tekemään tätä hommaa, me päästään tänne analyysivaiheeseen ja todetaan, että ei ole julkaisukelpoista, ei ole mielenkiintoista, ei saada tarpeeksi hyvää lehteä, ja se homma hyytyy siihen. Ei mennä ikinä tänne. Semmoinen projekti, jossa mennään sitten julkaisuun asti, niin tyypillisesti siihen varsinaiseen juttuun tulee ehkä sanotaan 10%, 5-10% näistä tuloksista maksimissaan. Ja yleensä sitten vielä, kun se juttu lähetetään lehteen, niin editori on sitä mieltä, että tiputtakaa nyt nämä ja nämä taulukot pois sieltä. Eli aika vähänlaisesti tässä nyt kuitenkin on tätä niin kuin avointa osuutta. Ja no meillä on kuitenkin näitä kivoja tämmöisiä avoimen julkaisemisen ja avoimen datan hankkeita. Niin mitäs nämä muuttaa tilannetta? Eli oltiin tässä. Niin okei, muutetaan julkaisut avoimiksi. Eli ne ei ole enää maksumuurin takana. Muuten tämä tilanne ei muutu ollenkaan. Ja osa tutkimusdatasta tai kaikki tutkimusdata tulee avoimeksi. Niin kuin näkyy, täällä on silti aika paljon vielä suljettua tavaraa. Ja tästä päästäänkin nyt takaisin tähän kysymykseen, että missäs me ollaan täällä? Mun näkemys. Hyvin lähellä, siis tässä perinteisessä mallissa, hyvin lähellä tätä suljettua. Hyvin pieni osa avataan. Ja sitten jos me otetaan nämä avoimen julkaisemisen ja avoimen datan systeemit tähän mukaan, avoimella julkaisemisella me päästään pikkunykäys tuonne eteenpäin. Ja avoimella datalla nyt ehkä tänne puoleen väliin. Ja se perustelu oli siinä aikaisemmassa kuvassa, että miten paljonka siellä jää sitä tutkimukseen liittyvää tietoa nyt sitten kuitenkin suljetuksi, vaikka me julkaistaisiin kaikki data ja kaikki julkaisut olisi avoimia julkaisuja. Sitten tämä kysymys, että no missä meidän pitäisi olla? Tämähän on nyt tietysti aika lailla mielipidekysymys. Tähän ei ole varmaan oikeaa mitään vastausta, mutta mä otan tämmöisen kuin, että missä Euroopan komissio, eli käytännössä meidänkin rahoittaja, haluaisi meidän olevan, mikä on yleensä aika hyvä asia ottaa huomioon. Jossain varmaankin täällä päin. Jos te olette lukenut näitä Euroopan komission näitä tämmöisiä visiopapereita, että mikä tieteen avoimuuden taso pitäisi olla vuonna 2030, se on oikeasti, se on jossain täällä. Ja nyt mä sanon sen, ja haluan painottaa sitä, 2030, 14 vuotta aikaa. Alkakaa valmistautua nyt. Mä en halua, että kukaan teistä tulee sitten 10 vuoden kuluttua sanomaan, että miten tämä tulee niin hirveällä vauhdilla. Ja tämä tuli yllätyksenä. Että tämä on niin kuin ihan mahdotonta tehdä nyt. Alatte nyt tekemään tätä. Teillä on se 10 vuotta aikaa valmistella tätä, muuttaa nämä vanhat systeemit. Te pääsette aika lähelle sitä. Ja sitten se on helppoa. Ja mä oon huomannut ehkä vähemmän yllättäen tämän niin kuin aikaisempien näiden asioiden kanssa, että menee aina juuri tällä tavalla. Mutta tästä päästään oikeastaan tämä, että mitä tämä avoin tiede nyt oikeastaan on. Tämä on otettu tämmöisestä Foster-hankkeesta, joka on Euroopan komission rahoittama tämmöinen avoimen tieteen koulutusohjelma, heidän määritelmänsä avoimelle tieteelle. Eli tämmöistä niin kuin tapa harjoittaa tiedettä niin, että muut voivat osallistua ja kontribuoida siihen. Ja tapa harjoittaa tiedettä, jossa tutkimusdata, nämä labramuistiinpanot ja muut tutkimusprosessit on vapaasti saatavilla. Niin, että niissä on nämä tämmöiset käyttöehdot, jotka mahdollistaa niiden uudelleen käytön ja jakamisen ja uudelleen tuottamisen ja niin poispäin. Eli ei puhuta vain julkaisuista eikä datoista, vaan puhutaan myös kaikesta tästä muustakin. Pari määritelmää Wikipediasta varastettuja. Open Notebook Science. Eli tapa harjoittaa tiedettä, jossa
kaikki tämä raaka data, prosessoitu data, kaikki siihen prosessiin liittyvät materiaalit pistetään julkisesti saatavilla sitä mukaan, kun niitä tuottaa. Ei 5 vuotta julkaisun jälkeen tai jotain tämmöistä, vaan sitä mukaan, kun niitä tulee. Eli henkilö, jos menee keräämään aineistoa tänään, jota on sitten haastattelututkimusta tai käy jollain instrumentilla, niin saman tien data sinne nettiin koko kansan saataville, ja jos sieltä joku julkaisee jotain ennen sinua, niin näin se vaan on. Tämä on niin se perusajatus tässä. Ja eli ei saisi olla tämmöistä niin no insider information, eli sisäpiirin tietoa, mikä on rajattu vain tutkijoille. Tämä on siis yksi tapa. Mä en sano, että tämä on niin juuri se tapa, miten pitäisi tehdä, mutta, ja mikä soveltuisi kaikkiin tutkimusaloihin, mutta tämä on niin kuin yksi osa-alue, mistä me niin kuin puhutaan tässä. Ja avoin tutkimus sitten taas on vähän erilainen käsite, mutta siinä aika oleellinen juttu on tämä, että kuka tahansa voi osallistua mihin tahansa osaan sitä tutkimusta. Aika kummallinen ajatus varmaan suurelle osalle meidän tutkijoita. Eli periaatteessa kuka tahansa maailmassa olen taviksia tai muita tutkijoita pääsisi osallistua siihen ja antaa oman kontribuutionsa. Ja tästä päästäänkin oikeastaan siihen alkuperäiseen kysymykseen, että mitkä meillä tosiasiallisesti on nämä haasteet tässä avoimessa tieteessä, näin niin kuin tutkijan näkökulmasta. Mä oon laittanut näitä nyt tähän 3 tämmöistä, mitä mä nyt itse olen tässä tunnistanut, ja nämä on fontti koko vähän kuvastaa sitä, että miten oleellisena ja tärkeänä mä pidän tätä. Täällä tulikin vähemmän yllättäen ehkä tämmöinen kulttuuri ja asenteet ja muissakin esityksissä esille tämmöisenä ehkä suurimpana pullonkaulana. Mä oon nostanut tänne kuitenkin tämän infrastruktuurin, koska tässä on tämmöinen hirveä epäsuhta, että yleensä me puhutaan vain infrastruktuurista, vaikka se ei oikeasti välttämättä ole niin iso ongelma. Ja sitten on tämmöinen ehkä niinku tietämys ja osaaminen ja siihen liittyvät asiat. Mä väittäisin, että infrastruktuuri on oikeasti jo olemassa tämmöiselle niinku avoimelle tieteelle, avoimelle datalle, avoimelle julkaisemiselle. Meillä on kymmenittä eri ohjelmistoja ja palveluita, jotka mahdollistaa tämän. Ja ne mahdollistaa myös tämän tämmöisen niinku avoimen labrapäiväkirjatieteen sekä tämän niin kuin, open researchin tämmöisen kollaboratiivisen tieteen. Näitäkin löytyy jo. Ihmiset ei tiedä niistä ihan hirveästi, mutta näitä on hirveä kasa niin kuin, olemassa. Näitä ei tarvitse yksittäisen tutkijan ratkaista, näitä ei tarvitse sen yksittäisen tutkimusryhmän, instituutin tai yliopiston ratkaista, eikä edes maan, koska näitä löytyy iso kasa jo niin kuin EU-tasolla ja sekä kansainvälisellä tasolla. Sen lisäksi löytyy Suomen tasolla löytyy ratkaisuja ja meillä löytyy yliopiston tasollakin. Että näitä on niin kuin hirveä kasa näitä vaihtoehtoja, tätä infraa, kunhan te vaan tietäisitte, että mitä niitä on ja miten niitä käytetään ja osaisitte käyttää. Et se on niin kuin, sen takia mä oon laittanut tämän, tavallaan tähän tietämykseen ja osaamiseen liittyvän yhden tämmöisen haasteen. Eli ihmisten pitäisi olla paremmin tietoisia näistä mahdollisuuksista, näistä työkaluista sekä myös osittain vaatimuksista, joita heillä on niin kuin omassa työssään. Mutta niin kuin kaikkein suurin ongelma tässä kuitenkin on tavallaan tämä asenteet ja tämä kulttuuri. Suuri osa tutkijoista tosiasiallisesti ei halua tukea avointa tiedettä, koska syyt. Ja vaikka mä en sano, että syyt, niin mä oon miettinyt tätä asiaa. Pitänyt luentoja tästä avoimesta tieteestä tai esityksiä joskus aikaisemminkin ja mä oon joskus listannut näitä syitä ja nyt mä rupesin taas miettimään, että mun pitäisi ehkä listata tähän niitä syitä, että minkä takia me tutkijat ei haluta tätä tehdä. Mutta sitten mä loppujen lopuksi tulin siihen tulokseen, että on oikeastaan vain yksi syy ja se on se, että ihmiset haluavat ajaa omaa asiansa. Ja mä en sano tätä niinku huonona asiana, vaan faktana, koska etenkin näin genetiikan tutkijana mun mielestä tämä on ihan ok. Mä uskon tämmöiseen asiaan kuin evoluutioteoriaan, jonka peruspilari on tämä, että ihmiset haluaa ajaa omaa asiansa, vaikka se tehtäisiin muiden kustannuksella. Ja tämä avoimen tieteen suhteenhan tämä menee silleen, että jos sä kysyt joltain, että no avattaisiko tätä tutkimusta, niin se ensimmäinen argumentti on se, että joku varastaa mun jutut, tai mä oon tehnyt niin hirveästi töitä, en mä halua jakaa tätä. Joku vie kunnian, kaikki tämmöiset asiat. Sitten kun ihmiset yleensä, kun ne sanoo nämä ääneen, niin ne tajuaa se, että mitä ne just sanoo. Ja sitten alkaa se, että tarkoitan siis, että tässä on nyt nämä yksityiseen liittyvät asiat ja
tämän voi maallikko tajuta väärin ja tehdä virhetulkintoja, ja tämä on hirveän kallista ja työlästä ja vaikeaa. Sitten alkaa tulla näitä niin kuin toisen asteen syitä, joilla yritetään perustella tätä alkuperäistä niin kuin syytä. Ja tämä on tosi hankala asia, mutta tämä pitää vaan niin kuin hyväksyä, että näin se on. Ja on mulla nyt tässä ratkaisukin. Joku itse asiassa sanoi tänään ääneen, käytti varmaan samaa termiä porkkana itse asiassa tossa, niin meidän pitäisi jollakin tavalla saada tämä systeemi toimimaan sillä tavalla, että avoin tiede olisi sille tutkijalle oikeasti kannattavampaa kuin se suljettu tiede. Mä en itse usko nyt tämmöiseen keppiajatteluun tässä. Me voidaan niin pakottaa tätä systeemiä siihen suuntaan, että sun on pakko tehdä näin, mutta me tutkijat, uskallan sanoa näin, olemme kohtuullisen fiksua porukkaa. Me keksimme keinoja välttää nämä asiat ja tehdä ne vaikka huonosti tai silleen, että täytämme tietyt mittarit, vaikka emme tosiasiallisesti halua tehdä tätä, jos meillä ei ole sitä sisäistä motivaatiota. Se pitää jollakin tavalla pystyä synnyttämään sinne. Mulla on muutamia ideoita, mutta ei nyt suoraan sanottuna mitään hirveän niin kuin hyviä tai toteuttamiskelpoisia ole, että ne saattaisi pikkasen, niin kuin, tai siis kun ne vaatisi hirveän ison rakennemuutoksen tähän systeemiin, niin mulla ei ole sellaista niin kuin taikaratkaisua valitettavasti tähän. Muutamia tämmöisiä lyhyen aikavälin ehdotuksia, mitä me voitaisiin kuitenkin tehdä. Liikasen Anu toi tämän ekan asian esille, eli meidän pitäisi saada tutkijoita mukaan tähän enemmän. Tämä pitäisi olla semmoista tutkijavetosta, koska se, mitä mä itse juttelen tuolla kentällä tutkijoiden kanssa, ja mitä mä oon lukenut tästä aiheesta julkaisuja ja osallistunut tämmöisiin tilaisuuksiin, vaikka ne on hirveän usein niin kuin palvelu- ja infrastruktuuritoimittajavetosia. Eli siellä on juurikin kirjastot ja IT-palvelut ja tämmöiset, jotka niin kuin vetää näitä hankkeita. Ja sit se on niin kuin tosi hankala saada se tutkijaporukka oikeasti innostumaan ja mukaan siihen. Tähänkään mulla ei ole semmoista ihan niin kuin semmoista taikakeinoa, että miten tämä onnistuisi, mutta tämä on mun mielestä niin kuin todella niin kuin ytimessä tässä. Ja sitten mä haluaisin tavallaan tuoda esille tämän, että mun mielestä tämä Open Access, avoin julkaisemishomma, tämä on niin kuin ratkaistu. Siis mä itse tulin tieteen pari reilu 15 vuotta sitten, ja jo siinä vaiheessa mä tulin semmoiseen maailmaan, että Open Access-juttu oli aika pitkällä. Mun ensimmäiset alkupäin julkaisut, iso osa niistä on Open Access-lehdissä. Siitä vauhkattiin silloin 2000-luvun alussa, että tämä on niin kuin kova juttu ja tämä on tulossa. Mutta sanotaan, että kymmenisen vuotta sitten, noin 2005, jolloin suuri osa näistä isoista tiedelehdistä otti tämmöisen niin kuin Open Access-julkaisun mahdollisuuden, niin siitä asti tämä ei ollut niin kuin mikään ongelma, siis niin kuin tutkijan näkökulmasta. Jos sä pystyt ratkaisemaan tämän asian silleen, että sä vinkutat luottokorttia ja maksat jonkun Open Access-maksun, niin se on hyvin niin kuin triviaali asia, etenkin kun rahoittajat hyväksyy se, että ne kulut laitetaan sinne. Ja pikkasen jos nostetaan tässä esille sitä, että mitä rehtori Mönkkönen sanoi, että meidän pitäisi yliopistona olla tässä menossa mielellään niin kuin eturintamassa eikä tai niin kuin silleen jälkijunassa, niin Open Access-puolella se eturintama oli siis sanotaan vuonna 2000. Avoimen datan puolella mä sanoisin, että se eturintama meni 2005. Ja tämmöisen niin kuin Open Science-puolella, jossa nyt mietitään tätä kollaboratiivista ja tämmöistä niin kuin oikeasti joukkoistavaa ja avointa tieteen tekemistä, se eturintama meni noin 2010. Ja me ei siltikään puhuta siitä täällä niin kuin oikeastaan mitään. Meillä on julkaisupolitiikka ja datapolitiikka, mutta meillä ei ole edes tätä niin kuin tämmöistä niin kuin avoimen tieteen politiikkaa, jossa me huomioitaisiin nämä muut asiat kuin tämä data ja julkaisu. Ja jos me halutaan nyt olla siinä aallonharjalla, joka on ehkä niin kuin parhaan, eturintama meni siis jo 5-6 vuotta sitten, ja nyt olisi se aallonharja, jos me halutaan siihen mukaan, niin nyt pitäisi olla hirveä vauhti näiden kanssa. Ja sitten jos me halutaan sinne oikeasti tulevaisuuden eturintamaan, niin sitten pitäisi tehdä jo jotain niin kuin ihan muuta. Siitäkään nyt on ihan varma, mikä se nyt on. En osaa visioida sitä nyt niin pitkälle. Mutta jos saataisiin nämä asiat nyt kuntoon tässä, niin se olisi aika hyvä. Pysyttäisiin edes siellä jälkijunassa jossain vaiheessa. Ja jos näitä ratkaisuja nyt mietitään, niin ehkä tämä niin kuin tämä koulutus olisi nyt semmoinen aika oleellinen. Että sitä meidän pitäisi saada tutkijoille. Ja siis tietoa näistä mahdollisuuksista sekä tietysti tämmöistä hands-on käytännön opetusta. Että me tiedettäisiin näistä lisensseistä ja lakiasioista ja infrastruktuureista ja ohjelmista ja muista.
Niin kuin mä sanoin, niin nämä palvelut ja infrastruktuurit oikeastaan on jo maailmalla isolta osalta olemassa, mutta meidän pitäisi vaan osata sitä käyttää niitä. Ihan tähän loppuun mä halusin pari tämmöistä käytännön kommenttia. Mulla on sitten paljon kollegoita, jotka on lähtenyt tekemään asioita tälleen niin kuin avoimen tieteen kautta. Ja mä oon sitten listannut tähän muutamia tämmöisiä hyviä ja huonoja puolia, mitä he ovat kokeneet tämmöiseen avoimeen tieteeseen liittyen. Tämä on tietysti valikoitu joukko, koska he ovat halunneet lähteä tähän suuntaan, että tätä ei voi tietenkään yleistää kaikkiin tieteilijöihin. Hyviä puolia. Omalle tekemiselle ja tutkimukselleen saa paljon näkyvyyttä, sitä kautta saa paljon yhteistyötä, sitä kuuluisuutta, ja sitä kautta saa rahaa, julkaisuja, akateemisia työpaikkoja ja vaikutusvaltaa. Mä otan yhden ääriesimerkin. Mulla on yksi tuttu, joka oli mun omalla alalla hyvin tämmöinen näkyvä persoona. Aina sosiaalisessa mediassa vauhkoomassa ja kaiken mitä hän teki, hän niin kuin pisti avoimena niin kuin eteenpäin. Ja kaikki alan tutkijat tiesivät hänet. Hän sai valtavasti, hän on tämmöinen suurin piirtein mun ikäinen henkilö, en tiedä tarkalleen, mutta alle 40 tutkija kuitenkin. Ja hän sai valtavasti esimerkiksi konferenssikutsuja, yhteistyöjuttuja ja niin poispäin. Loppujen lopuksi hänelle tarjottiin fakultipositiota Harvardista. Hänellä on nyt 50 hengen ryhmä siellä. Hän julkaisee vuodessa yli 20 julkaisua Naturessa ja Scienceissa. Ja siihen päälle tulee sitten nämä kakkostason julkaisut. Mutta että niin kuin oikeastaan melkein kaikki tästä perustuu siihen, että miten tiettäväksi hän teki itsensä. Miten hän niin kuin toi itsensä esille. Jopa vähän niin kuin äärimmäisyyksiä ja niin poispäin mennen. Mutta hän selkeästi avoimuudella ajoi omaa etuaan ja saavutti aika hyviä akateemisia tavoitteita. Ja tämä ehkä kannattaa pitää mielessä, että tämä voi olla etenkin nuorelle tulevalle sukupolvelle, tämä voi olla hyvä tapa saavuttaa niitä itsekkäitäkin tavoitteita. Mutta mä lupasin, että mulla on myös huonoja puolia listattuna, ja oikeastaan tämä ainoa, minkä mä oon kuullut näiltä ihmisiltä, jotka on avannut omaa tekemistä, ketä ei oikeastaankaan kiinnostanut. Se arvokas data tai tekeminen ei loppujen lopuksi olekaan kenenkään mun mielestä kiinnostavaa tai arvokasta, vaikka sitä on niin kuin hirveästi suojeltu ja mietitty. Tästä oli joku julkaisu mennä viikolla, että oliko se, että keskimäärin tieteellistä artikkelia niin lukee alle yksi henkilö jokaista julkaistua. Ja samaa varmasti pitää niin kuin paikkansa avoimen data ja tutkimuksenkin suhteen. Ei se loppujen lopuksi kiinnosta todennäköisesti juuri ketään. Eli nämä on todennäköisesti aika niin kuin yläkanttiin mietittyjä nämä pelot, että miten lainaan erästä yhtä professoria täältä meiltä, että miten Saksan mafia tulee ja varastaa minun datani. Ja mä en nyt ihan niin kuin usko tähän. No, kuitenkin. Se oli viimeinen slaidi ja mielelläni, jos on kysymyksiä ja kommentteja, niin vastailen niin. Kiitoksia. Eli Jussilta saatiin hyvää strategiaa jälkijunan vetoon. Kyllä. Mutta ikävä kyllä mä oon vähän samaa mieltä, että noin tietyt asiat ne alkaa olla arkipäivää tuolla maailmalla tietyssä ympäristössä. Ja sitten Jukka, kun se sanoi, että se oli, muistaakseni se tutkimus oli, että noin puolet maailman tieteellisistä niin, julkisista siis, jää lukematta. Niin, siis 2,5 miljoonaa tutkimusjulkaisua tehdään vuosittain, josta noin puolet suolta ei lueta ollenkaan. Joo, että musta toi on realismia, ja siinä oikeastaan toi sun pointti se näkyväksi tekeminen ja niiden verkostojen luominen, se on paljon tärkeämpää kuin se tuonne verkkoon datan työntäminen, että siellä kyllä sitä tavaraa tarpeeksi on. Mutta kommentteja, kysymyksiä Jussille. Ole hyvä. No, ei mulla niinku itsellä hirveästi niinku semmoista intohimoa sen asian suhteen ole, että mä haluaisin, vaan jos nämä ihmiset itse haluaa, että esimerkiksi heidän tutkimusta rahoitetaan, niin heillä pitäisi olla se halu tehdä sitä avoimemmaksi. Mutta esimerkiksi yksi konkreettinen asia nyt on se, että nyt niinku
sekä EU että Akatemia ja oikeastaan kaikki muut toimijat jo vaatii tiedonhallintasuunnitelmat ja tämmöisen avoimuuden suunnitelmat, niin lähtee vaikka miettimään sitä asiaa oikeasti siitä lähtökannasta, että aukaistaan kaikki asiat, paitsi ellei ole tosi hyvät syyt, että ei aukaista. Kirjoittaa ne sinne suunnitelmiin ja toimii sen mukaan. Miettii niitä jo vaikka tuota kautta. Joo, ja sitten tähän, toi oli musta hyvä toi infrakommentti, että mulla on ihan sama kokemus. Mä oon tehnyt 10 vuotta sitten jo näitä kollaboraatiojuttuja, jos olisin yliopiston softalla niitä tehnyt, niin ei olisi tullut mitään. Eli maailmalta löytyy kaikki työkalut, niitä voi käyttää ikävä kyllä ilmaiseksi vielä kaikki lisäksi. Ole hyvä. Joo, Pekka Oitala, kakkosen ammattikorkeakoulusta. Kiitoksia erittäin herättävästä esityksestä. Ja sitä jäin miettimään, kun pisti sitä avoimuuden jatkumoa siinä, niin kuin tuossa lopussa totesit, niin silleen itseäni koskettavalla tavalla, että ketä ihmettäneet oma data niin oikeastaan voisi kiinnostaa. Niin kuinka järkevänä sä itse pidät sitä, niin kuin lähdetään tavoittelemaan sitä, että esimerkiksi laboratorio päiväkirja niin avataan? Siis niin kauan kuin siihen ei ole oikeasti jotain hyvää perustetta liittyen vaikka niin kuin yksityisyyteen ja turvallisuuteen, tämmöisiä asioita, niin mä sanoisin, että ne saa avoimeksi oikeastaan, se vaadittu työmäärä on aika minimaalinen. Olettaa, että sä nyt joka tapauksessa pidät sitä labrapäiväkirjaa, jossa mikä olisi suotavaa, niin se, että riippuen millä tavalla sä pidät sitä, jos sitä pidetään digitaalisesti, niin se voi olla, että jostain joku yksi täppä poistetaan. Ja se on sitten julkisesti saatavina. Et niin kun, mä en näe sitä hirveän isona tommosena, niin kun lisätyömääränä tai kustannuksena. Ja jos sen niin kun saa tolleen tehtyä, niin miksi ei? Ja yksi argumentti, mitä mä tässä niin kun tähän on kuullut, on se, että joitakin hävettää hirveästi se oman tekemisen taso. Että nyt joku tulee ja etsii virheitä ja huomaa, miten huonosti minä teen nämä asiat. Niin mä ehkä kääntäisin sen kuitenkin toisinpäin, että jos sun tekemisen taso ei ole semmoista, että se ei kestä päivänvaloa, niin ehkä se syy ei ole, tai se vika ei ole siinä, että se laitetaan nähtäville, vaan ehkä sitä tekemistä voisi kehittää. Ja tässäkin sit pitää todeta se, että ihmisillä on yleensä liikaa itsekritiikkiä. Ja niin kun aika harvoin joku tulee tuomitsemaan sitä, että tämä oli nyt tehty ihan päin helvettiä, vaan että niin kun enemmänkin sitten saattaa jopa tulla hyviä vinkkejä, että oletko huomannut, että tämä voisi tehdä näin, tai tuollaisi tuommoinen huomisen pilkkuvirheen. Ja siis mä ainakin itse tykkäisin tämmöisestä palautteesta, ja jos se auttaisi mua kehittämään sitä mun omaa tekemistä ja pääsemään lähemmäs tämmöistä tieteellistä totuutta. Joo, ja sitten yksi kommentti tähän, että tässä nyt on tulossa myös tiedeyhteisön tämä massapuhe, eli kaikkien maailman ihmisten pitäisi olla kiinnostunut. Että mun oma kokemus on se, että mä tietyllä avoimuuden jutulla sain yhden kollegan Espanjassa kiinnostumaan mun jutusta, ja me saatiin yhteistyö aikaiseksi pari artikkeliin. Sekin riittää, että ei tässä tarvitse koko maailmaa valloittaa. Muistakaa myös se. Ole hyvä. Helena Siivenen oli Kurkka Itä-Suomen yliopiston kirjastosta. Yksi kysymys, jota on pari-kolme viikkoa miettinyt, että mitenköhän yleistä mahtaa olla niin kuin tämä, että tutkijat yrittävät tehdä niin kuin omaa työtänsä näkyväksi, että missä määrin vaikka meidän oman yliopiston tutkijat käyttävät näitä tutkijoiden verkostoja, esimerkiksi ResearchGatea tai Akademia Edua, ja että onko sinulla minkälainen käsitys, että tai sitten kuinka isolla osalla tutkijoita on tutkijatunnisteet käytössä? Ja ei ole mitään niin kuin semmoista varsinaista virallista tilastoa, mutta mä sanoisin, että niin kuin mun omalla alalla ja lähialoilla, eli niin kuin sanotaan terveystieteissä, luonnontieteissä, niin hyvin monen käyttää ResearchGatea. Mä en tosiaan, me ollaan niin monialainen yliopisto, että mä en osaa kaikki alojen puolesta sanoa, mutta ja Google Scholaria myös erittäin paljon, että kyllä ne on niin kuin hyvin aktiivisessa käytössä ja niistä niin kuin aika paljon tuolla puhutaan. Ja siinä mä oon jopa yllättynyt, että meidän tämä vanhempi professorikunta on osa ottanut käyttöön näitä, mikä yleensä on se vihoviimeinen niin kuin vastarannan kiiskien parrikaadi siellä. Joo, tuosta tutkijan brändäämisestä mieleen. No okei, se nykypäivänä ei voi olla siellä omassa kopissa ja laittaa vaan sloven kiinni ja joskus kerran vuodesta pistää paperit sen tauhan alta, koska on noin. Kuinka paljon
pitäisi jatko-opiskelijalle olla jotain niin kursseja, että näin teet omaa nimeä tavoiteltavaksi tai jotain tällaista. Itselläni nämä ihmiset näyttää vanhassalta, koska mä haluan rakentaa tätä. Joo, siis kyllä, pitäisi olla, ja mun mielestä jo niin kuin perusopiskelijoilta eteenpäin, siis kun tiettyjä näitä työkaluja pystyy niin kuin käyttämään jo aika varhaisessa vaiheessa, no sulle tietysti alan ihmisenä on esimerkiksi GitHub tuttu, joka on tämmöinen versiohallintasysteemi, minne voi, mitä käytetään paljon ohjelmistoalalla, mutta tosiaan me kun tehdään paljon data-analytiikkaa ja meillä on digitaalisessa muodossa näitä erilaisia asioita, niin me käytetään esimerkiksi sitä niin kuin meidän oman tekemisen, vähän niin kuin tälleen labrapäiväkirjamaisesti. Se on siis julkinen tietokanta tai tämmöinen palvelu, josta näkyy sitten tiedostoon liittyvät versiokorjaukset. Käytetään yleensä ohjelmistoalalla aika paljon, että kun tehdään muutoksia johonkin ohjelmistoihin. Niin mä itse käytän sitä rekrytoinnissa tosi paljon ja mä juttelin kollegoiden kanssa maailmalta. Niin kollegat sanoivat, että hei kato enää CV:tä ollenkaan, he menevät GitHubiin ja katsoivat, että mitä tämä henkilö on tehnyt. Se, jos sä näet vaikka edellisen 6 vuoden työhistorian, sä näet päivittäisellä tasolla, minkälaisia päivityksiä hän on tehnyt, mikä hänen työtapansa, moraalinsa ja työnsä laatu on, niin se kertoo siitä huomattavasti enemmän kuin nyt yhtään mikään, mitä sä kirjoitat johonkin CV:hen tai johonkin saatekirjeeseen. Ja esimerkiksi mä tiedän, että monissa korkeakouluissa Suomessa, vaikkapa Aallossa ja Helsingin yliopistossa, tätä GitHubia aletaan käyttää jo niin kuin ensimmäisen vuoden opinnoissa. Eli opiskelijoille luonnollista kautta tulee tämmöinen portfolio, mistä niin kuin näkyy heidän osaamisensa ja tekemisensä. Ja mun mielestä tämä niin kuin kuuluisi ihan perusopiskelijoillekin. Jos on joku tämmöinen paikka, josta pystyy näyttää, että tällä tavalla mä toimin ja täältä löytyy mun opintoihin sekä siihen mun tutkimukseen liittyvät asiat, niin todella hyvä käyntikortti ja portfolio. Joo, me on jatko-opiskelijoiden tuossa kirjaston kurssissa noin perustiedot näistä asioista kerrottu, ja mun kokemus on, että olen ollut hämmästynyt, mä olen tämän Itä-Suomen yliopiston ajan pitänyt tätä kurssia, miten vähän meidän jatko-opiskelijat, jotka on kuitenkin 25-30 välillä, suurin osa tietää näistä työkaluista, ja musta se on vähän samaa mieltä kuin Jussi, että se on jo menetetty, että jos päätöskirjan vaiheessa, kun osa on aika loppuvaiheessa vielä, ei osaa markkinoida itseänsä verkossa, niin ei ihme, että suomalainen tutkimus ei niin hirveästi tuolla maailmalla näy. No, itse asiassa ajattelin sanoa tähän liittyen, mikä tässä on jo esille, että ei opiskelijat kadun vaiheessakaan vielä pidä mitenkään sisäänrakennettuna mitä tätä avoimuutta. Se on myös meidän tiedeyhteisön asia puhua näistä asioista ja oikeasti kouluttajista. Se mä haluan muistuttaa, että avoimuus Itä-Suomen yliopistossa alkoi pojaa 2 vuotta sitten meidän ensimmäisellä avoimen tieteen seminaarilla, jossa Jussikin oli mukana siinä ja taas oli ilmi. Mutta kuitenkin, että 2 vuotta tässä on tullut jotain jo tehty, kun meillä esimerkiksi tämän päivän keskustelu on aivan toisella tasolla kuin 2 vuotta sitten. Oho. Silloin oikeasti ihmeteltiin, että mikä tämä avoin tiede on. Nyt puhutaan jo aika syvistä asioista, joo, tärkeistä isoista asioista. Joo, kyllä se maailma muuttuu. Aivan kerrallaan. Vielä, ole hyvä. Haluaisin ottaa tuossa yleisen kommentin vaan tästä koko tilaisuudesta. Suuret kiitokset siis ATT-hankkeelle ja Itä-Suomen yliopistolle tästä tilaisuudesta. Siis täällä on käsitelty niin massiivisen isoja ja tärkeitä asioita. Ja hyvin harvoin, jos koskaan kuulee niin kuin näin raikkaita ja teräviä, jopa älykkäitä puheenvuoroja. Kiitos kaikille puhujille aivan älyttömästi. Tämä oli tosi mahtava juttu. Joo, ei ole maksettu ja Pekka on hyvä. Mutta veit sanat suusta, niin sano. Joo, kiitos kommenteista oletan, että olisin sen vaan halunnut sanoa, että jos teitä kiinnostaa tämmöiset tutkimukseen, tutkimustiedon hyödyntämiseen vaikuttavat asiat, tulkaa nyt hänkäsemään mua hihasta tänne tilaisuuden jälkeen. Mua kyllä kiinnostaa tämmöisen yhteistyön. Joo. Ja sitten yksi asia, mitä tänä päivänä ei ole hirveästi puhuttu, on se, että minun näkemys seuraa 5 vuotta eteenpäin, kun tämä avoimuus kuitenkin etenee, niin sitten se antaa myös tutkijoille, tutkimukselle ihan toisenlaisia mahdollisuutta tehdä sitä tutkimusta. Jos siinä ei meidän nuoret tutkijat ole mukana siinä kehityksessä, niin silloin me jäädään kyllä sinne jälkijunan sinne takavaunuun, koska siellä se uusien metodologioiden ja uuden työtavan kehittäminen tapahtuu, ei näissä perinteisissä tavoissa tehdä töitä. Ja sitten tämä koskee kaikkia tieteenaloja, tämä ei ole enää luonnontiede, lääketiedepuhetta eikä tekniikkatiedepuhetta, vaan tämä on tulossa myös ihmistieteisiin.
maailma muuttuu. Onko vielä kommentteja, kysymyksiä? Jollei, niin omasta puolesta myös kiitokset kaikille. Pekka sai kehuttua, niin mun ei tarvitse kehua omaa taloa, mutta ATT-porukkaan kiitokset teille ja kiitokset vielä kerran kaikille esiintyjille ja jatketaan työtä avoimuuden puolesta.